Eli moi, se olisi Aleksi tässä. Ja tosiaan, tänään me avattais todella monta tori.fi Petsi-ostosta, joista osa on tullut paketissa ja osa on käyty ihan tällään kasvotusten hakemassa ja maksamassa. Mutta ehkä sen pidemmittä puheitta mennään suoraan videoon. Ensimmäisessä setissä on nämä 3 petsiä ja mä ostin tämän setin lähinnä tämän perhoskoiran takia, koska tää on ollut mun yksi suosikki. Ja mä oon katsellut ja etsinyt sitä kaikkialta. Ja nyt mulla on se. Sitten koirien mukana tuli kans tämmösiä tavaroita. Tässä on vain 3 kenkää. Aivan supersöpö vesipulla ja lumilauta, mikä mulla kylläkin jo on. Toinen on tämmönen ihan supersöpö siili. Sillä on jotain vähän likaa tossa rinnuksilla, mutta muuten hän on oikein hyvässä kunnossa. Sitten mun ensimmäinen LPS-paketti tori.fiistä. Ja no, tää on XXS-kokoinen, eli ei kovin iso, mutta mä en itekään muista siis mitä täällä on, niin se on vähän mullekin yllätys. Let's avataan. Mä en nyt tiedä mitä kaikkea te näette, mutta toivottavasti näette edes jotakin. Siellä on kuppamuovia. Ensimmäiseksi täällä on tällainen istuva, onks tää Bonbon kissa. Ja tää on kans semmonen onkohan tää postimerkkilaati niistä pakkauksista. Ja sillä on niin ihana tää kuvio. Mä rakastan tätä ja tää on oikeastaan aika vanha, koska sininen magneetti. Yeah. Sitten toisessa pussukassa on toinen chihuahua. Silläkin on magneettia. Aikoista jees kunnossa. Ja siis mä tykkään tästä muotista tosi paljon. Ne on musta jotenkin niin sulosia, niin mä keräilen myös niitä silleen erikseen. Ja sitten vielä ihana vinttikoira. Reikä. Mä en ole varma, onko mulla ikinä ollut tämmöstä. Ei varmaan. Mutta näitäkin on kiva lisätä. Tää on yksi sellainen petsi, minkä mä korvaisin siinä main fiveissa, jos vois. Seuraavaksi me avattais tämmönen kirjekuori. Tää paketti kuulostaa vähän siltä, että tässä saattaisi olla aika paljon tavaraa. Mä en ehtinyt vielä tarkistaa, että mikä paketti tää on, mutta nähdään pian. Ekana täältä pussista tulee tällainen. Ihan ekana, että täältä tuli tämmönen kirja. Heipsan, kiitos kaupoista, toivottavasti menevät ihanaan uuteen kotiin. Aikanaan nämä olivat todella rakkaita leluja minulle. Ihana jakaa onni jonkun muun kanssa. Toivon, että tulee hyvälle käytölle. Ja siis tää on aivan ihanaa. Siis kettu on mun lempieläin, jos ei vielä niin kuin tullut selväksi. Ja aivan ihana. Mä en näitä kaikkia tavaroita halunnut näyttää erikseen, mutta tässä on kaikki. Erityisesti mä tykkään tästä kamerasta. Mulla on jo muutama videoidea, missä mä voin sitä käyttää. Sitten tää hame. Siinä on vähän jotain tommosta, mutta mä koitan saanko sen pois. Ja sitten nämä kaikki lasit, aivan ihania. Tää panta tuli kans tässä paketissa ja mä halusin erikseen näyttää sen, koska mä nimenomaan pyysin, että saanko mä tän yhdestä toisesta setistä, koska tää on vaan niin ihana mun mielestä. Yeah! Ensimmäinen petsi täältä on tällainen glitterinen astuva kissa. Aivan sairaan hyvässä kunnossa. Muuten. Mulla on ollut kerran aikaisemmin hänet. Ja hän oli vähän rafimmassa kunnossa, mutta hän on oikein hyvässä kunnossa. Seuraavaksi tämmönen valkoinen persialainen. Hänessäkin on vähän jotain likaa, mutta eiköhän ne ihan pesussa lähde.
sininen maankäytti. Ja viimeiseksi tällainen istuva kissa. Hänet mulla valitettavasti on jo, mutta koitan saada noita likoja vähän pois ja katson sitten, mitä teen hänen kanssaan. Seuraavat petsit oli kans tällainen niin kuin face-to-face-kauppa, joten mä vaan näytän ne yksi kerrallaan. No, mä myöskin vähän innostuin ja korjailin osan maaleja jo ilman, että mä näytin niitä sellaisena, mitä mä sain ne. Mutta ehkä se on jopa parempi. Ensimmäisenä tällainen supersöpö, mikäs se on? Saksanpaimenkoira. Mä korjasin vähän hänen nenää, tassuja ja hännänpäätä. Muuten hän tuli oikein hyvässä kunnossa ja vähän ruostetta kaulatavien ympärillä. Muuten, yes. Tämmönen englannin bulldogki. Hänelle mä en tainnut tehdä yhtään mitään. Vähän koitin saada nimikirjaimia pois, mutta ei ne oikein lähtenyt. Mutta hän on aivan super ihan. Nää silmät, niin liiloja silmiä ei ole tarpeeksi. Tälläkin oli vähän tällaiset lilahtavan harmaat silmät. Sitten tällainen valkoinen possu, jossa on aika paljon tämmöisiä merkkejä. Ja vähän likainen, mutta niin valkoiset pessit yleensä ovatkin. Ja hänellä taisi olla kans vähän ruostetta kaulan ympärillä. Mä yritän yhtä tekniikkaa, jos mä saisin nämä merkinnät hänestä pois, mutta ei ole sitä varmaa, että toimiiksi. Tässä olisi tämmönen G3 rapu, aivan järkyttävän näköinen. Jos joku haluaa tän, niin hit me up. Ekana G5:sta on tämmönen musta seisova kissa. Ja myyjä itse asiassa, hän sanoi, että oli tehnyt tutkimusta ja sanoi, että tämä on näistä kaikista arvokkain. Mutta hän tuli silleen, että pää oli irti ja maali oli tosi lähtenyt tassuista. Kuten huomaa, mä korjasin sitä jo ja samoin vähän naamasta. Ja hänellä on vähän tasapaino-ongelmia. Seuraavana mäyräkoira. Tää on mun toinen mäykkis. Ja hänellä on pään kanssa vähän ongelmia. Siis tää tuli silleen, että täältä oli kaikki nämä ruskeat osat lähtenyt pois. Nenä, tassut ja häntä. Ja ihanat pisamatkin. Joten mä maalasin ne uudestaan. Muuten hän on oikein ihana. Ja tää on, kun mä tajusin mikä petsi tän kuuluu olla, niin mä sekosin. Koska hän on mun yksi tosi iso niin kuin wish-listillä ollut. Ja nyt mulla on hän. Yeah. Seuraavaksi on tää kollia. Ja tästä se myyjä sanoi, että joku oli väittänyt hänelle, että se on feikki. Epäilen itsekin ehkä vähän, että onko hän feikki. Sillä on tois viiva selässä ja kaulatappikin on. Tai kaula on vähän tämmönen. Toi väriero oli eniten, mikä huolestutti mua. Mut kun vertaa tähän G7 tiikeriin, onko se tiikeri? On. Niin silläkin on tommonen väriero. Ja mä oon itse ostanut hänet kaupasta, niin mä en ehkä vielä näyttäisi häntä feikiksi. Mutta jos on, niin hän on hyvälaatuinen ja näin ollen jää mun kokoelmaan. Sitten tämän setin viimeinen petsi on tämmönen ihana Tanskan dokki, jolta puuttuu häntä. Hänkin on vähän likainen vaalean värinsä vuoksi, mutta muuten aivan upeassa kunnossa. Vähän mä poistin häneltä ruostetta kaulan ympäriltä. Tää on nyt mun toinen Tanskan dokki ja mä oon niin iloinen hänestä. Yeah. Näiden petsien mukana tuli kans tällaiset tavarat. Sitten olisi taas paketin vuoro. Tää on sen verran iso, että ei mahdu tähän kameraan, mutta let's avataan. Oh my god, oh my god, oh my god. Tää on kissasetti. Siis ekana on tämmönen istuva kissa. Siis iik. Mä vaan vedän nää kaikki täältä pussista ja näytän teille. Mulla oli tää joskus siis. Nyt. Mä en ehkä pysy housuissani. Oi.
hänellä on hieman ongelmia. No, katsotaan, saadaanko hänen ongelmansa katoamaan. Oh my god, oh my god, oh my god. Siis, mulla on tämä kyseinen petsi, mutta se oli niin huonossa kunnossa, niin mä muokkasin hänet. Ja siis, mennä pois. Nämä kaksi näyttää niin hyvältä yhdessä. Mä en ehkä kestää. Sitten tämän videon toinen versiolainen. Tääkin on aika supersöpö. Vähän putsausta vaille. Nyt. Seuraavana. Siis tää on mun ensimmäinen tältä muotilta. Mulla ei ole ikinä edes ollut tällaista kädessä. Tää on... Nice! Sitten täällä on vielä 3 vauvaa, joista... Voi ei! Mitä sen hänelle on käynyt? Voi ei! Mulla ei olisi ollut tätä vauvaa. Tää on siis G2 ja... Eikä. Sitten täällä on... eikö tää oo G6 vai 5? Vauva ja tämmönen mini. Se on niin pieni. Ja heidän mukanaan ei tullut mitään tavaroita. Seuraava petsi olisi tällaisessa pienessä paketissa. Päästetään hänet vapaaksi. Paketin sisältä paljastui tämmönen aivan ihana Tanskan dokki, mikä on ollut kans mun yksi haavepetsi jo pitkään. Joten kiva lisätä sekin mun kokoelmaan. Sieltä paljastui tällainen toinen vinttikoira. Ja mulla itse asiassa on jo tämä, mutta pikkusiskoni päätti 2-vuotiaana ottaa permanenttitussin ja piirtää häneen. Joten hyvä saada hänet näin hyväkuntoisena takaisin kokoelmaan. Ja toinen tällainen supersöpö sininen husky. Hän on itse asiassa jossain kohtaa ollut mun kanavan maskottina silloin vuosia sitten. Tällaisesta keltaisesta kirjeestä paljastui tällaiset 2. Ja näköjään on sitten päätynyt ostamaan nyt jo tuplan, joten... Yeah. Sitten tämä Chihuahua on kans liittymässä uudelleen mun kokoelmaan. Mä oon vaihtanut jossain kohtaa hänet pois ja kaduin sitä ja nyt hän on mulla taas. What the fluff? Vikasta paketista tuli näköjään päätön sessu. Jaha. Näyttäisi, että tää oli liimattu aikaisemmin jo. Eli mua näköjään vähän huijattiin. No, kyllä hänet voidaan liimata kasaan ja pitää paikkaa, kunnes saan ehjän. Samasta paketista tuli myös tällainen seisova kissa. Sillä on vähän tapissa näköjään ongelmia. Katsotaan, saanko mä korjattua asian jotenkin. Mutta muuten hän on todella hyvässä kunnossa. Tadaa! Siis mä en voi uskoa, että mä pitelen häntä nyt mun kädessäni. Ja aitona. Eli joo, tässä olisi tää suuri tori.fi petsihauli. Ja eipä muuta kuin kiitos kun katsoit tämän videon ja toivottavasti nähdään ensi videossa. Moikka!